Tervetuloa Turha edes yrittää podcastin pariin. Tänään jutellaan palkoista ja meidän palkkamallista Talentbeillä. Miksi me ollaan uudistamassa sitä ja millaiseen malliin me ollaan nyt päätymässä. Ja nyt ollaan mielenkiintoisessa tilanteessa, koska me ei olla lukittu tätä uutta palkkamallia, niin kun kuuntelet tämän jakson, niin jos tulee jotain ideoita, miten tästä voi tehdä paremman, niin tuota, laita mulle viestiä, päästä osallistumaan meidän palkkamallin rakentamiseen. Jos ei ole vielä tuttuja, mä oon Samuli Salonen, talenttiin toimari perustaja. Me tehdään rekrytointeja ja työnantaja brändin rakentamista pohjoismaisille saas- ja tekkifirmoille. Ja tänään jutellaan tosissaan palkkamalleista. Ja tämä kyseinen palkkamalli koskee asiantuntijoita. Eli kertauksena meidän bisnesmalli, me ollaan palvelubisnes, me myydään meidän rekrytoijia, meidän employer branding tyyppejä asiakkaille. Me on kahdenlaisia juttuja käytännössä. Meillä on projektibisnes ja meillä on jatkuva kuukausilaskutteinen business, missä asiakkaat saa käytännössä meidän asiantuntijan sit käyttöön heille. Ja tähän mennessä meidän palkkamalli on ollut hyvin yksinkertainen. Me on pyritty siihen, että meidän peruspalkka meidän asiantuntijoille on mahdollisimman lähellä markkinapalkkaa ja sen pohjalta sulle asetetaan laskutustavoite, Tällä hetkellä meidän asiantuntijat tienaa suurin piirtein kolmen puolen ja neljän tuhan euron välissä per kuukausi. Ja se on peruspalkka, minkä he saa joka kuukausi. Ihan sama, että kuin paljon laskutusta hetua. Toki se on se laskutustavoite, mitä kohti mennään ja mitä kohti niin sanotusti johdetaan. Ja sen lisäksi meidän ihmisellä on myyntibonus. Jos myyt uusille asiakkaille tai nykyasiakkaille, niin tienaat lisää sitä kautta. No, Miksi muuttaa palkkamallia? Mulla rehellisesti ei ollut itsellä minkäänlaista tarvetta muuttaa sitä. Mä olin tyytyväinen meidän malliin, bisnes oli kannattava sillä mallilla, mutta tänä keväänä me alettiin saamaan pyyntöjä meidän asiantuntijoilta, että hei, olisi kiva saada jonkinlainen mahdollisuus tiannata enemmän. Ja mitä kautta tämä alkoi tulla oli käytännössä se, että ihmiset oli alkanut ylittää heidän laskutustavoitteita, mutta meillä ei ollut minkäänlaista bonusmallia laskutustavoitteisiin liittyen. Ja sitten tässä tuli se niin kun ehdotus meidän ihmisiltä, että monet halusivat isompia palkkoja, halusivat haluttu isompia pohjapalkkoja, peruspalkkoja, mutta se ongelma niin kun siinä oli yrityksen näkökulmassa, että me ei oikein voida nostaa meidän peruspalkko ihan älyttömän isoksi sen perusteella, että vaikka viimeiset kolme kuukautta on ollut tosi hyvä laskutus, koska jos seuraavat kolme kuukautta sulla ei ole hyvä laskutus, niin sitten bisnes on kannattamatonta, ja fakta on vaan se, että bisnes ei voi olla kannattamatonta, ei se muuten pyöri, muuten meillä ei olisi yrittäjyyttä Suomessa. Ja tämän pohjalta me haluttiin rakentaa malli, mikä on win-win, hyvä meidän työntekijöille, vaan oon aina sitä hyvästä työstä, pitää palkita reilusti, mutta samaan aikaan sen pitää olla hyvä myös businesselle, sen täytyy olla kannattava malli. Ja meillä oli kesäkuussa meidän kesäpäivät, ja me käytiin tässä yhdessä lävitte tätä palkkamallia. Ja se malliidea, mihin me päädyttiin siinä, on, että mitä tapahtuisi, jos me pienennettäisiin meidän ihmisten peruskuukauspalkka 3000 euroa kuukaudessa, ja sitten ihmisille maksettaisiin 10 prosentin bonus kaikesta laskutuksesta, mitä he tuo. Eli jos mä otan esimerkkinä jonkun meidän ihmisen, sanotaan, kuka tienaa vaikka tällä hetkellä, 3700 euroa kuukaudessa ja tuo 10 000 euroa laskutusta kuukaudessa. Niin toisaalta tämän hetken palkkamalla hänen palkka on se 3700. Mutta tällä uudella mallilla, jos se olisi 10 laskutus, niin se olisi 10 prosenttia siitä, eli 1000 euroa, plus se peruspalkka 3000 euroa, eli 4000 euroa. Eli hän tienaisi nykylaskutuksella enemmän, mitä hän tienaisi tällä nykyisellä standardimallilla. Mutta sitten samaan aikaan, jos hänen laskutus tippuisikin merkittävästi ja sanotaan, että tulisi vaikka nolla kuukausi niin sitten hän tienaisi vaan kolme tonnia, ei saa 3700. Ja tämän mallin idea on nimenomaan se, että kun laskutus kasvaa, kun ihmiset tuo enemmän rahaa sisään, me voidaan maksaa ihmisille enemmän, mutta sitten samaan aikaan, jos asiakkaat ei pysy, jos asiakkaat ei osta lisää, niin palkkatus vähän tippuu. Ja mikä oli mielenkiintoista oli se, että kun me kysyttiin sitten meidän ihmisiltä tämän päivän päätteessä, kun oltiin jumpattu tätä mallia, että jos saisit vaihtaa tähän uuteen malliin, ottaisitko sen, niin jokainen sano, että kyllä ottaisi. Ja tolis olisi mun mielestä mielenkiintoista. Mä jotenkin ajattelin itse, että ihmiset voisivat olla enemmän turvallisuushakuisia, mutta mä luulen, että tuossa mallissa onnistuttiin löytää semmoinen sopiva pohjaturvallisuus, mutta sitten se mahdollisuus tienata enemmän. No, sitten nimenomaan niin kun, mun näkökulmassa tää on tosi kiva malli. Jos ihmiset tuo rahaa, mä maksan ihmisille lisää. Jos ihmiset on vähemmän rahaa, mä maksan ihmiselle lisää. Tämä on mun mielestä niin tosi tosi win-win. No, sitten tuli mun lempiharjoituksen aika. Ja tämä oli se, että yritetään ampua tämä uusi idea alas. Se löytää mahdollisimman paljon ongelmia tästä uudesta mallista. Ja tämä on mun tosi kiva harjoitus siinä mielessä, yritetään, että yritetään ongelmat ja sitten sen perään yritetään keksiä ratkaisu niihin ongelmiin. Ja erityisesti palkkamallissa, minkä mä oon todennut, on jokaisessa mallissa on jotain ongelmia. Eli sitten tulee vaan kysymys se, että mikä on mieluisampi malli, missä on niin on vähemmän ongelmia. No, se ongelmat, mitä me löydettiin tässä uudessa mallissa, että olisi suurin piirtein kolmen tonnin pohja plus kymmenen pinnaa kaikesta laskutuksesta, oli oikeastaan kuusi juttua. Yksi. Tuleeko meistä liian yksilökeskeinen firma, eikä me enää osata tehdä tiiminä hommia? Kaksi. Kuka saa uudet asiakaskeissit, jos laskutus vaikuttaa palkkaan tulevaisuudesta merkittävästi? Kolme. Uh, onko jatkuva liikevaihto arvokkaampaa kuin projektiliikevaihto? Pitäisikö kaikessa maksaa sama 10 prosenttia? Uh, miten esimerkiksi asiakastyytyväisyys näkyy tässä mallissa? Eli jos on jos pitää asiakkaat pidempään, niin vaikuttaako se jotenkin tähän malliin? Uh, neljä. Miten laskutus jaetaan, jos projektissa on enemmän kuin yksi tiimiläinen mukana? Ja meillä yleensä on. Meneekö se käytettyjen tuntien mukaan? Meneekö se asiakkaan luodun arvon mukaan? Minkä pohjalta se menee? 5. Uh, viisi. Maksetaanko me tuplabonuksia? Eli maksetaanko me jatkossa myyntibonuksia, jos myyt nykyasiakkaalle lisää, plus sitten laskutusbonus, kun sä voit laskuttaa heiltä lisää. Ja sitten vielä viimeisenä, miten me varmistetaan se, että meidän ihmiset ei keskity vaan niin laskutukseen, vaan myös muihin juttuihin, virman kehittämiseen, prosessien kehittämiseen. Ja oli mielenkiintoinen, koska mun mielestä mikään näistä ei ollut niin semmoinen, mikä tappaisi sen uuden mallin mutta aiheuttiis tosi tosi paljon ö, keskustelua. Ja me käytiin tämä uusi palkkamalli idea lävitse advisoreiden kanssa, ja sieltä tuli ennen kaikkea tosi vahvasti toi niin kun, yksilökeskeinen versus tiimikeskeinen. No näiden pohjalta me lähdettiin niin kun, ö, rakentamaan palkkamalli vähän uudestaan, eli miettiä, että millaisia muutoksia malliin pitäisi tehdä, jotta siitä tulisi vielä parempi. Ja me todettiin, että siinä on niin kun, kolme tosi selkeää muutosta, mitä me haluttaisiin tehdä. Ensimmäinen oli se, että me ei olta satapinnasta henkilökohtaisessa vaan me maksettaisiin niin sanotusti 70 prosenttia bonuksesta henkilökohtaisena bonuksena ja 30 prosenttia bonuksena siitä, kun päästään yhdessä firman tavoitteisiin. Eli jopa siis tavoitebonus olisi edelleen sama, mutta se ei tulisi 100 pinnaa siitä sun omasta laskutuksesta, vaan 70 pinnaa siitä ja 30 pinnaa firman yhteistä onnistumisesta. No sit toinen, maksetaan suhteessa isompi bonus jatkuvista asiakkaista kuin projektiasiakkaista. Ja miksi näin, niin ennen kaikkea sitä kautta tällä me pystytään palkitsemaan siitä, että kun ne nykyasiakkaat pysyy pitkään, ja sit tällä me voidaan huomioida myös myynnin kustannus, koska jopa projektibisnes on merkittävästi kannattavampaa, ja useimmat isommat eurot, mutta myynnin kustannus vie ison osan siitä katteesta, niin sen takia me ei myöskään voida maksaa täysin samaa bonusta. Ja sitten viimeisenä, bonusmalli itsessään on sama kaikille, mutta kun tässä ykkösvaiheessa ajateltiin, että kaikilla olisi sama kolmen tonnin pohjapalkka, niin todettiin, että se pohjapalkka voi jonkin verran joustaa ylös ja alas, ja tällä nimenomaan kompensoidaan muita arvotekijöitä kuin laskutusta. Eli just vaikka, että osallistuuko ihminen aktiivisen prosessi kehittämiseen, brändin rakentamiseen ja tämmöisiin juttuihin. Ja tämän pohjalta se malli meni siihen, että yksi, meillä on se pohjapalkka, mikä on siinä kolmen tonnin molemmin puolin, mikä katsotaan aina henkilökohtaisesti. Sitten kaksi, meillä on bonus omasta laskutuksesta siten, että se ei olekaan se 10 prosenttia, vaan jatkuvasta laskutuksesta se on 7 prosenttia, ja projektilaskutuksesta se on 4 prosenttia. Eli kuten huomaat, nämä numerot tippunut sieltä 10 prosentista alaspäin, ja siten, että jatkuva laskutus on suhteessa isompi. Ja sitten kolmantena tämä tiimibonus, mikä olisi bonus yrityksen liikevaihdosta. Ja tässä idea se, että me jaettaisiin kuukausittain 5 prosenttia meidän kuukausliikevaihdosta bonuksena koko laskutusta tekevien tiimin kesken. Ja nyt tämä on ikään kuin se hetki, missä me tällä hetkellä ollaan, kun mä nauhoitan tätä jaksoa. Mä en ole vielä esitellyt tätä uutta mallia meidän tiimille edes. Mä oon jumppailu sitä omassa päässäni tehdä vähän numero jumppaa. Ja toisaalta seuraavasti on se, että me esitellään tämä meidän tiimille. Ja yritetään nyt etsiä uudet mallit vielä reikiä. Tykkääkö ihmiset tästä enemmän kuin vanhasta mallista? Vaikuttaako tämä hyvältä? tehdään niin sanotus koeveto, eli katsotaan, ja taaksepäin vaikka edelleen kuusi kuukautta, katsotaan, miten tämä olisi vaikuttanut ihmisten palkitsemiseen. Ää, tässä on kaksi puolta. Meidän ihmiset pääsee näkeen, että miten se olisi vaikuttanut, ja jopa näkee, että kuinka paljon he on saaneet hyvinä kuukausina, kuinka paljon he olisivat saaneet huonompina kuukausina. Ja sitten me myös ymmärretään, että mikä tämän kokonaisvaikutus meidän palkkamaksuun olisi. Ja sitten kun me tämä jumppa, katsottu vielä, että halutaanko me tehdä jotain muutoksia, niin sitten jopa tämä uusi palkkamalli käyttöön pilotoidaan ensimmäiset kolme kuukautta, varmistetaan vielä todellisuudessa, että homma toimii, löytyykö jotain ongelmia, ja sitten tehdään ikään kuin lopullinen valinta ottaa tämä malli käyttöön. Ja niin kuin mä sanoin jakson alussa, niin me ei ole vielä odottu tätä käyttöön, niin jos sä kuulit nyt tässä jotain semmoista, mikä oli sun mielestä ehdottoman hyvää, Laita ihmeessä mulle viestiä, jos kuulit jotain, että hei, tämän voisi tehdä toisin, että se olisi parempi todennäköisesti teille sekä firmana että työntekijöille. Laita mulle ihmeessä viestiä. Mä, mä tykkään avoimesti rakentaa talentbiitä, niin nyt on myös sun mahdollisuus päästä vaikuttaa meidän palkkamalliin, jos tulee siihen liittyen jotain ideoita. Se oli hei tämänkertainen jakso Turha edes yrittää podcastia. Jos tykkäsit, laita arvostelua tuleen. Siitä olisi iso, iso apu minulle ja olisin ikuisesti kiitollinen sulle. Jos on mitä jaksoideoita, pistä viestiin. Mä teen mielellään toivejakso eri aiheista ja avaan mahdollisimman avoimesti sitä, että miten me rakennetaan talenttiin tarinat. Kiitos ja nähdään ensi kerralla. Moi moi!